Tämä video on niinku ikään kuin sellainen preppaus mulle. Tämä on niinku preppausvideo, että jos aikoo hakea niinku johonkin tehdassähköasentajaksi, joka sisältää yleensä automaatioinsinöörin, tai ne hakevat lähes aina automaatioasentajia, koska niin sähkömoottoreiden vastaava, niin se jostain syystä, ainakin tässä firmassa, missä mä olin haastateltavana, niin se meni niin kuin mekaaniselle kunnossapidolle. Eli se oli lähinnä niin kuin automaatioasentaja hommaa. Aiempaa työkokemusta, josta oli niin hyvä, mutta sitä ei vaadittu, koska ne kaikki järjestelmät, mitä jossain tehtaalla on, niin ne on eri valmistajana. Yleensä eri valmistajan niin kuin käsiala, jolloin niihin ei voi niin kuin valmistautua. Mutta kun omaa jonkun verran kokemusta, mutta jos sitä kokemusta ei vaadita välttämättä, niin se on hyvä vaan suoraan niin kuin ammattikoulusta sinne hakevalle. Se, minkä perään ne perkas aika paljon, oli tiimityötaidot, johon mä en niin itse osannut antaa vastausta. Että ainoa se, että jos olisi pitänyt antaa vastaus niin, että no mä oon ollut elintarvikealalla, mikä on tiimityötä, ja sitten mä oon ollut verkostoalalla, mikä on tiimityötä. Mutta sitten oli muotoillut se jotenkin kuumasti sen kysymyksen sillä tavalla, että no, minkä henkilön roolin sinä omaat sinun kaveriryhmässäsi? Oletko sinä se johtajatyyppi vai oletko sinä se mukana meniä vai mikä sä olet sinä kaveriryhmässä? Ja mulla ei niinku valjennut, että mitä helvettiä tuolla haettiin. Tuokin on niinku sellainen, että niin jos mä menen sinne tilanteeseen, sanotaan vaikka jos on tuotantolinjalla joku on hajalla, sä meet sinne, sillä tulee se linjaoperaattori sanomaan, että mikä on paskana. Sen jälkeen sun pitää alkaa niin kuin miettimään niitä asioita, että okei, että onko se sähkö pois, pääsenkö mä käsiksi katsomaan sitä hommaa ja kaavetaanko piirustukset ensin esille vai miten. Ja yleensä jos joku laite on paskana, niin jos mä nyt menen takaisin tuonne elintarvikealalle, niin se oli paskana sillä tavalla, että siinä oli joku turvakytki esimerkiksi paskana. Tai niin kuin rajakytkin, että jos se rajakytki aiheuttaa sen, että se kone ei mene päälle. Jos on niin kuin sellainen käsikäyttöinen. Että se oli niitä suuri osa niitä sähköonkkelmia. Ja sitten on totta kai jatkuvasti se stressi, että sun pitää saada ne laitteet mahdollisimman nopeasti takaisin tuotantoon, koska rahaa. Sitten mä sanoin jo, että sitä tehdään tiimissä ja nämä pitäisi jollain tavalla pystyä todistamaan, että tulee ihmisten kanssa toimeen. Jos mä olisin nuori, niin varmaan niin kuin joku perus, että mä oon ollut Hesburgerin kassalla vuoden, mä oon ollut kaupan kassalla vuoden, niin se mun mielestä pitäisi riittää saatana siihen. Niin kuin mä en näe mitään muuta. Niin kuin se todistaa jo sen, että sä tuut asiakkaiden kanssa toimeen, sä siedät muita ihmisiä, bla bla bla. Toki mitä ne firman edustajat haluaa, niin joku sellainen supertiimipelaaja, huippuosaaja. Näissä huippuosaajissa on muuten se kiva puoli, että ne ei ikinä ole siellä firmassa kovin kauan, koska ne joutuu aloittamaan niin aivan ruohonjuuritasolta. Sitten jos ne joutuu tekemään yhteistyötä jonkun saman henkisen kanssa, niin siitä ei tule helvetti yhtään mitään. Se on niin ongelma noissa huippuosaajissa. Eli tuossa niin ollut vastauksena siihen kysymykseen, että jos sulla on niin kaveriryhmä, että minkä roolin sä siinä otat. Mun mielestä niin sähköasentajana, jos olet sähköasentajana, niin se on niin parempi, että sulla ei ole sitä superjohtajaa roolia. Koska sitten sä olet kilpailemassa sen firman edustajan kanssa siitä.
Tulee pahaa mieliä sitä rataa. Eli summa summarum. Pitäisi hommata jotain tietämystä automaatioalasta. Niin kuin automaatioasenteen tutkinto vaikka käydä ammattikoulussa sivukoulutuksena. Tai sitten insinööriopintojen kautta ottaa sitä vähän sen kursseja, mutta siinäkään mä en näkisi sitä, että koska ne on niin helvetin teoreettisia, että joku ammattikoulu mun mielestä on parempi niin kuin noihin niin kuin sellaisen käytännön osaamiseen, mitä tarvitaan jossain tehtävällä kuin joku insinöörin tutkinto. Automaatioasentaja jollain tavalla todistaa, että on tiimipelaaja. Niin ja sitten se, mitä ne kanssilla kysyi, oli, että miten ylityö sopii. Siihen mä oon sanonut vastata niin kuin kovin vakuuttavasti, mutta kyllä sillä tavalla, että jos sä pidät sitä firmasta, niin sä otat mitä ylitöitä. Koska se edellinen firma, missä mä olin, niin siellä oli kyllä ylitöitä tarjolla, mutta mä olin siellä firmassa ainoastaan sen vuoksi, että mä tarvitsin rahaa. Ja jos mä olisin saanut niin kuin sen aikana, kun mä olin siellä firmassa töissä tai muita hommia, niin mä olisin lähtenyt saatana saman tien. Tuota tietenkään saa sanoa siinä haastattelussa, koska edellinen firma oli, se oli maailman mahtavin firma, se oli mahtava yhteishenki. Ja mä tulin kaikkien henkilöiden kanssa saatana siellä tuo juttuun ikinä, kenenkään kanssa mitään riitaa. Se pitää jollain tavalla pystyä todistamaan se ylityöhomma. Mä en osaa sanoa tällä hetkellä siihen mitään niin kuin järkevää vastausta. No yksi esimerkki, minkä mä voisin kuvitella on sellainen, että mikä se mun oma elämäntilanne on ollut se, että niin kun mä olin tässä edellisen firmassa, niin mä niin opiskelin samaan aikaan. Eli käytännössä se mun työpäivä oli se, että mä menin kouluun, sitten mä menin töihin. Käytännössä niin 12-tuntinen. Mä en pystynyt, tuolla tavalla se olisi pitänyt sanoa, mä en pystynyt niin päättämään yhtään mun vapaa-ajastani, koska se oli puitesopimus ja se firma käytännössä valitsi mulle ne työpäivät. Ja mun piti osata tasapainotella se koulun kanssa. Eikä siinä ollut niinku vaihtoehtoa vaan lopettaa tuosta, koska mä halusin sitä edellistä firmasta pois. Sitten mä halusin jotain sellaista mieluista hommaa. Eli käytännössä ne mun päivät tuli 12-tuntisia. Tämäkin tietenkin riippuu firmasta. Joku firma edustaja voi sanoa, että eihän opiskelu ole työtä. Joo, mä voin sanoa, että se ihminen voi vaikka esimerkiksi vetää itsensä hirteen niin kuin muun puolesta, että jos sä opiskelet niin kuin täyspäiväisesti, niin se syö sulta energiaa ja siten se on työtä. Ja toiseksi sitä sä et palkkaa ollenkaan, jos sä teet opiskelua työn ohessa. Eli käytännössä se on ylityötä ilman palkkaa. Niin kuin mun tapauksessa. Mä pystyin nostamaan opiskelutukea, mutta siinä on sellainen hauska homma, että jos sä tiedät jonkun, se on 10 000 mun mielestä se raja. Jos sulla menee se yli, niin sulle tulee, sä palautat sen joka saatana sentin, minkä sä omistat Kelalle kerralla. Eli mulla tuli 4 tonnin mätky silloin, kun mä sain tuon nykyisen työpaikkani. Siinä onneksi kävi tuuri, että mä sain yhden toisen 4 tonnin tukia se siihen aikaan, mä pystyin maksamaan sen suoraan, mutta niin kuin voi vittu, millainen saatanan paskasysteemi. Eli jos te opiskelette aikuisena työnossa, niin te opiskelette omilla rahoilla. Siitä ei niin kuin pääse mihinkään. Ja se on ylityötä. Joo. 10 minuuttia, noin paljon asiaa. Nähdään seuraavassa videossa.